kohtaa valmiin Seve Inko. Eli kyllä täytyykin käynnistä ne prässit yhdessä siihen. Anna mennään. Jatki, jatka. Tuu vahvasti. Anna mennään sininen. Yhdessä nostaa, nostaa. Mene. Mikä se on sen asen? Kepo, kepo. Yes, hyvä. Loistava vaihe, nyt pidetään kiinni, pidetään tästä kiinni ja jatketaan lisää höyryä! Sara, voit rullaa Neelalle ja Neela suoraan viinikalle. Noora, älä liiku leveille siellä puolen. Pysy siinä keskellä. School for Finland and number 19, Ali Siro. Finland number 3, Ainslie Park. Kuuntele Suomi! Vauhti yllä! Me halutaan tehdä lisää maaleja! Kallu aina nopea peliä, ne mennään!